Hetkisen kuluttua tarjoamme sinun Osakesalkku, se oli täysin arvoton. Mutta hän ei sitä huomaa kuin vasta Brasilian satamassa. Me olemme ikuisesti tästä. Ja nyt, mitä me olemme tästä oppineet? Me olemme oppineet sen, että tärkeintä ei ole maailmassa mammonan himo. Vain rakkaus merkitsee. Se on maailmassa tärkein. Ja nyt musiikkia ja kaikki tanssimaan. Isä, varo polveasi. Eläköön kuningas. Eläköön! Reino, tervetuloa hoviin. Kiitos vaan. Reinolla on hyvin siellä. Eläköön prinsessa. Kiittäkää. Jaha, kuningas. Elämänsä onnellisena loppuun saakka. Voi kun oli kaunis satu. Oli, mutta kauniita ollaan mekin ja nyt on aika kauniisti lopettaa Niin. tämä ohjelma. Mitä sä meinaat nyt tehdä, kun meidän yhteistyö tässä vähän katkeaa ja meille tulee tämmönen eron hetki? Kai mä menen takaisin remonttihommiin. Niin, jos sua nyt ylipäänsä mihinkään hommiin tämän session jälkeen enää kukaan ottaa. Niin, aivan jos työkavereita kysytään. Niin. Mitäs sä itse sitten rupeat? Musta tulee varmaan kotirouva. Sä ehkä vähän pulskistut keittiön pöydän ääressä. Entisestäni, voi Ei kauhea. No, yhtä kaikki. On aika toivottaa katsojille hyvää pääsiäistä. Hyvää vappua Ja ennen kaikkea hyvää juhannusta. ja hyvää kevättä, Ja kesää. miksei myös hyvää joulua. Hyvää kekrijuhlaa. Hyvää uutta vuotta. Hyvää ystävänpäivää. Joo. Ja hyvää syntymäpäivää. Kyllä. Ja nyt ystävistä tuli mieleen, nyt me lahjoitamme kaikille meidän ystäville täällä studiossa näitä pääsiäismunia lahjaksi. Kyllä, aivan näitä itse tehtyjä maalattuja pääsiäismunia. Jukka Kulta ensimmäinen. Ole hyvä. Onneksi olkoon. Joo, ja Jukka, jos joskus tarvitset remonttihommia, niin soittele mulle vaan. Mä oon aika pätevä siinä. Hyvä Laituri olisi oikein hyvä. Kari. Joo. Kiitoksia. Ai se oikein pussi. Jos joskus remonttihommia tarvitsee, niin soittele vaan. Pusu tuli kaupan päälle. Tiedät kyllä. Joo, totta kai. Teijalle taidemuna, koska Teija on taiteilija. Teija, jos joskus uudistat keittiötä, niin soita vaan. Mulla pysyy kavahöylä kädessä. Marko. Ja Markohan osaa itekin, mutta jos Hyvää tarvitset pääsiäistä. apupoikaa, niin... Nyt koko ajan asiasta toimita. Ei, mutta täytyyhän mun kato varmistaa jollain lailla tulevaisuus. Jore ja Jore, mulla on muuten uusi auto, tiesit sä sen? Mä hommaan vasta pikkuhiljaa. Joo. Hyvää pääsiäistä, joo. Jos ei sulla illalla mitään menoa, niin Joo. aina tässä mahdollisuus. Ja jos nimenomaan remonttihommia tarvitsette, niin mä voin vuokrata pakulle tuoda kakkosnelosta. Joo. Iku! Joo, hei. Ohjaajalle valkoinen muna. Miksi? Saat Saa valita. valita. Monen minuutin tää. Se on raaka. Ei ole raaka. Hyvä. Luojakin. Inkku, Marita. jos tarvitset remonttihommia, niin voi. Pidäs vähän tätä, koska mun on pakko halata Inkkua. No niin, hyvää pääsiäistä. Hyvää pääsiäistä, Inkku. Ja Manulle, älkääs liian kauan. Ei. Vai mikä sun nimi oli? Marita, joo. Hyvää No niin, kuule, pääsiäistä mä otan munat. kaikille. Joo niin, me mennään vielä äänihönöille sanoa. Joppe täällä on niin. Iloksena. Mä istun Jopen syliin, Niin. pakko. Joo, mäkin istun vähän aikaa Jopen syliin. Missä tää istuu? Hyvää Ja jos Joppe pääsiäistä. joskus tarvitset remonttihommia, niin... Älä soita tälle kaverille. Että jos tarvitsee... Sport Power, sponsored by Ford Escort. Tuloksen tekijänä IB